An esempi, saatu täällä eduskunnan kirjastossa nyt kesätöissä. Milloin sä aloitatkaan? Se oli ensimmäinen päivä kesäkuuta, kun tuli taloon. Niin, piti kysyä, että miten se kesä on sujunut, mitä töitä olet tehnyt ja kaikkea muuta. Kerro vähän kokemuksia kesästä ja eduskunnan kirjastosta. Joo, kesä on kulunut oikein mukavasti, että on muutamalle työkaverille sanonutkin, että paras työpaikka, missä olen ikinä ollut. Ihan ehdottomasti, että olen saanut vaihtelevasti tehdä erilaisia työtehtäviä. Mulla on ollut oma projekti valtiopäiväasiakirjojen kanssa. Olen niitä luetteloinut ja saanut tietokantaan tietoja. Ja sitten on ollut ihan perus tätä asiakaspalvelua, hyllyttämistä, kirjastointia. Ihan pientä tiedonhakuakin on päässyt tekemään ja näin, että tuntuu, että on saanut nähdä tätä kirjastoa aika monelta kantilta ja myös on viihtynyt täällä hyvin, että teillä on hyvä henki. Kiva kuulla. Joo, tämä on ihan erilainen kirjasto kuin missä olen ennen ollut töissä. Mä oon aikaisemmin ollut kaupungin kirjastolla, niin siellä toki aineistot ja työtavat on pikkusen erilaisia. Täällä on sitten oppinut kotimaisen kirjallisuuden opiskelijana aika paljon just eduskunnan toiminnasta, lakien säätämisestä ja asioiden päättämisestä ylipäänsä. Miten sä itse näkisit eduskunnan kirjaston tulevaisuuden? Sanotaan vaikka 10 vuoden kuluttua, miltä näyttää eduskunnan kirjasto? Miltä voisi näyttää? Mä uskon, että näyttää aika samalta ja kyllä tätä tietämystä vaan tarvitaan, mitä teillä on tällä henkilökunnalla. Että vaikea sanoa aineiston kannalta, että miten ylipäänsä kirjastot tulee muuttumaan lähiaikoina. Mutta kyllä mä näkisin, että eduskunnan kirjastoa tarvitaan todellakin.